Ja nyt esittelen ohjelman uuden välinumeron. Männi kaupungissa! Kiitos, Beverly. Selvitän ihmisten olemusta Pawtucketin kaduilla ja haastattelen heitä, jotka tuntevat ihmiset parhaiten. Lemmikkejä. Tämä on hyvää tutkimusta 4. ihmiskirjaani varten. Häh? Kerros, minne ihmiset menevät joka päivä? Ne varmaan menee puistoon leikkimään muiden kanssa. Sitten ne kerää ruoantähteitä, jotka lemmikit saa syödä. Mitä? Meneekö ne? Tajutonta! Mieto väliä. Yhteenvetona en saanut selkeitä vastauksia, joten annetaan tämän asian olla. Ehkä sun katsis kysyä jotain muuta, vaikka niitä, mitä sun viskaamissa korteissa luki. Niitä, jotka on hassuja ja yllättäviä, jotka sai menet nauramaan harjoituksissa. Muistatko? Aivan totta. Vainan siis lähestymistapaa. Kuvaile omaa ihmistäsi mahdollisimman tieteellisesti. Mitä? Kuvaile mun ihmistä. Kuiva. Mun ihminen tuoksuu pizzalle ja hodareille ja yleensä myös rakkaudelle. Ihmisen on jonkin sortin karvaton edustaja. Hänellä ei ole edes päässä karvaa. Eikö olekin outoa? Kuvaile ihmistäsi. Kuvaile ihmistäsi! Ei. Kuvaile ihmistäsi. Kuvaile ihmistäsi! Ei kun sinä kuvailet. Ei kun sinä kuvailet! Toinen kyssäri! Toinen kyssäri! Ehkä olen liian syvällinen. Kysytään jotain helppoa. Mikä on ihmisen tarkoitus? Tiedän vastauksen. Haliminen. Ei. Minun ruokkimiseni. Mietin tosi kovaa. Tai tiedän. Masurapsut. Mikä vastaus? Masurapsut. Ihmisen tarkoitus on hyväksyä meidän yksilölliset tarpeet mahdollisuuksien mukaan. Me kahden lajin edustajat elämme rinnakkain ja arvostamme toisiamme. Sielun toveruus on tilastollisesti mahdotonta, mutta veit sydämeni. Ja siinä kuulitte! Ekan ja vikan kerran Männiä kaupungissa. Loco, loco,